Tervehdykset kaikille katsojille. Tervetuloa seuraavan lyhkäsen läpipelailun pariin. Sonic the Hedgehog 2 Master System. Oltiin tuossa aikaisemmin. En edes muista kuinka kauan siitä on. Olisiko se marraskuussa 2013 pelailtu tuo ykkösosa näistä Master Systemin Sonicista. Ja lupailin silloin, että jonain päivänä hoidetaan kakkososa. Se päivä on tänään. Joten eiköhän pistetä rattat pyörimään. Ehdin tässä varmastikin höpisemään kenttien aikana. Jälleen kerran, kun Sonic-peli on kyseessä, niin tullaan varmaan aika kovaa tahtia etenemään tässä nämä kentät. Kovastihan tässä olisi enemmänkin näytettävää varmasti kenttien varrella, mutta mä hoidan ja käyn lähinnä semmoset reitit läpi, mihin tämä on yleensä itse tottunut tätä pelaatessa kulkemaan. Mulle tosiaan Master System oli se toinen tuttu systeemi 8-bittiseltä aikakaudelta. Ja vaikka siinä aikana nyt hirveesti ei ehkä ehtinyt tuon Master Systemin kirjastoon sen enempään tutustumaan, niin ne vähät mitä pelas, ne on sitten hyvin jäänyt mieleen. Ja ne sitten lähinnä jälleen kerran, niin kuin varmaan huomannut tuolta mun 8-bittisen Nintendonkin videoiden puolelta, mitä on kuvailu, että tasohyppelypainotteistahan se silloinkin oli. Sama oli Master Systemin puolella. Sonic 1 pelasin paljon, Sonic 2 pelasin paljon. Ja muitakin sieltä sitten löytyy. Myönnettäkö, että mä en ole sitten näin myöhemmässä vaiheessa ihan hirveästi tutustunut Master Systemin kirjastoon muiden pelien kannalta, paitsi niitä, mitä justin tuli pelattua. Se on yksi projekti, mihinkä pitäisi varmasti joskus ryhtyä. Kovin aliarvostettu konsoli kuitenkin kyseessä. Vähälle huomiolle jäi, kun miettii, minkälainen koljatti Nintendo aikanansa oli 90-luvulla. Se ehkä siinä vähän jalakohen varsinkin tällä aikakaudella meinasi jäädä. Genesis kautta Mega Drivehan sitten huomattavasti paremmin jo pärjäsi. Varsinkin tuolla Jenkkin puolella. Master Systemihan oli supersuosittu koneen lähinnä tuolla Brasiliassa sekä Iso-Britanniassa. En sille Britannian suosiolle osaa valitettavasti nyt tältä hätää kertoa, mistä se johtuu, mutta Brasilia johtui siitä tavalla, kun siellä oli näiden konsoleiden kanssa maalla sopimus, kun ne halusi niihin aikoihin niin tuota omaa teknologiaa tukea. Niin siellä oli sitten aika tiukat säännökset, että mitä saa tuen ja mitä ei. Ja Master System oli sitten yksi harvoista kunnollisista laitteista, mitä myytiin ihan näin virallisesti. Siellähän tietysti piraatismia on ollut varmastikin kukoistavaa ja importtaustakin varmasti paljon harrastettu, mutta näin ihan valtion niin sanotusti tukemana, niin Master System oli ehkä sitten järjestäen se ainoa semmonen kunnollinen kotikonsoli, mitä myytiin. Ja Master Systemin pelejä tuli sitten siellä seudulla niin aina tuonne 90-luvun loppuun asti. Mikä kuulostaa varsin hullulta. No ei se nyt periaatteessa, kyllähän 8-bittiselle Nintendollekin taisi viimeiset pelit vielä 94 tulla, että no on se kyllä aika hullua. No, me ollaan jo tässä ykkösmaailma ehitty hyppimään samalla, kun mä jutustelen mukavia. Pieni recap vielä, mitä tuossa äsken tapahtui. Siinä mielessä jäännyttää ykköskentä Dr. Robotnikia vastaan. Ei se mikään Eggman oleva Robotnik. Sitä vastaan tuo matsaaminen, kun se pelastaa meidät ensi varmalta kuolemalta. Selkeästi hyvä vastus meille. Ei se anna meidän mihinkään tämmöisiin turhuksiin kuolla, vaan haluaa ihan yksi yhtä vastaava taisteluhaasta. Ja kakkoskentässä oli sitten tuo Chaos Emeraldi kerättävänä.
joita tässä on. 5, niitä on vaan. Mä en tiedä, mä en tosiaan Sonickeja oo sitten pelannut enää tota Mega Driven aikoja. Anteeksi, Sonic CD on uusi, mitä mä oon pelannut. Kuitenkin niiden aikojen jälkeen en oo pelannut. Elikkä siis 3D-versiotakaan koskaan sen enempää muuta kuin Sonic tämän rebootin sen 2006 vuoden, mikä oli aivan hirvittävä peli. Ja sitten Generations, joka vaikutti yllättävän hyvältä, niin niiden demoja mä oon kokeillut, mutta siihen se on lähinnä jäänyt. Niin en tosiaan ulkoa ihan muista sitten ne, mitenkä niissä nuo kaosemeraldit oli, että onko niitä se 7 niissä vai 6 vai mitenkä oli. Eikö Mega Driven versiossakin ollut joku ihan eri luku, kun niitäkin ollut 6 tai 7. Ei voi muistaa. Niinkin pitäisi jossakin kohtaa kuvailla. Listalla kyllä on Sonic 1-3 Mega Drive pelit ja sitten Sonic CD kirsikkana, joka se oma suosikki on. Skyhack-kentissä tosiaan liitovarjo apuvälineenä ei toimi samalla tavalla kuin nyt ensimmäisenä tulee mieleen, mistä tämä idea on haettu, niin onko tässä nyt sitten Super Mario Worldin mä pistin startille ihan tarkoituksella hetkeksi, niin Mario Worldin tämä viittasysteemi, onko sitä haettu takaa, sillä hän pystyi siinä pelissä nimenomaan lentelemään liitelmään vaikka kentän alusta loppuun, ja periaatteessa voi näilläkin, mutta näillä ei voi semmoista mutkittelevaa ylös-alas lentoa tehdä, vaan nämä pysyy lähinnä justiin sillä korkeudella, millä on, näillä ei pysty kovinkaan helposti ainakaan korkeutta saamaan. Mutta se, miksi mä pistin startille, tässä tulee seuraavaksi pelin hankalin Chaos Emeraldi ehdottomasti. Ja tää oli se syy, minkä takia mä en tainnut koskaan muksuna ikinä onnistua tätä parempaa endingiä tästä saamaan. Elikkä tässä on toi ensimmäinen liitovarjo. Tää on ehkä helpoin tapa saada se Chaos Emeraldi tästä kentästä. Siihen on toinenkin tapa olemassa. Mä testaan sitten backup planina, jos mä onnistu tällä. Mutta mun pitäisi tosiaan tuolla liitovarjolla pysyttäytyä mahdollisimman lähellä tämän kentän kattoa, mikä tekee siitä myöskin hankalaa, koska jos mä osun kattoon, eli niinku periaatteessa ruudun ylälaitaan tuo liitimen kanssa, niin se putoaa multa sitten kyydistä, eli mä en saa ihan huipulle asti mennä, mutta lähes huipulle asti. Mä tuun D-padista sillä vasemmalle päin rämpyttämään, koitetaan pysyä jotenkin samalla korkeudella. Kokeillaan, miten tässä käy. Mulla ei ainakaan luottamus hirveän korkealla ole. Tätä ei tosiaan pysty, jos mä pitäisin vasemmalle päin painiketta pohjassa, niin tää menettää sitä vauhtiansa niin paljon ja se rupee putoamaankin. Siksi tällä on tosiaan niin hankala yrittää saada. Nytten, okei, mä taisin feilata justiin. Mä ois pitänyt äsken pudottaa tuo vähän alemmaksi. En tiedä, katsotaan. Tosi lähelle. Justiin, hyvä. Tää säästi huomattavasti aikaa. Näitten pilvien joukossa, vai niin, että ette kyllä näe koko kenttää nyt tässä ollenkaan, mutta mä halusin tää silti tällä tekniikalla tehdä. No, osa noista pilvistä, mitä täällä on, on kiinteitä. Ne ei oo yhtään eri värisiä kuin semmoset, joista putoaa suoraan läpi. Se tekee niitten löytämisestä tosi hankalaa. Ainoa, mikä on ehkä vinkkinä, niin yleensä semmosten kiinteitten platformien, eli pilvien päällä, on noita sormuksia kerättävänä. Yleensä se meinaa sitä, että siinä niiden alapuolella oleva pilvi on kiinteä. Ei aina. Mut siellä olisi ollut sitten noita tommosia springiä, tai miksi näitä nyt kutsutaan, mistä pystyy vauhtia tai hyppyä, korkeita hyppyjä tekemään niistä, niin niitäkin on siellä pilvien joukossa. Ja yksi on sijoitettu semmoiseen kohtaan, että sillä pitäisi periaatteessa pystyä se Chaos Emeraldi myöskin hakemaan, mutta se on se hankalempi tapa. Bossimatsit taas sama teema kuin oli tossa, tai sama henki kuin Master Systemin ykkösessäkin, eli sormuksia ei saada näihin matseihin ollenkaan, jotenka yhtään virhettä näissä ei ole varaa tehdä. Skyhain bossi. Robotti, kana, mikä ikinä mahtaakaan olla. Räiski projektille, jolla on tommonen pienen pieni
hakeutumisominaisuus. Ei mitenkään erityisen hyvä kuitenkaan. Isoin ongelma tässä on. Tässä saattaa ottaa tota, jos mä tuon robotin etupuolelle olisin vahinkoa tehnyt, mä olisin saattanut sinkoutua siitä suoraan projektille ja kohti. Yritin tehdä vahinkoa senne tuolle vasemmalle puolelle, mistä en sitten lennä takaisin tänne oikeaan suuntaan. Näin ollen oltaisiin kaksi ensimmäistä actia tästä hoidettu. Ajattelin jälleen kerran tapani mukaisesti kolmeen jaksoon aina tämmöiset lyhkäiset pelit mahduttaa. Saadaan 2, 2 ja 2 actia, eli jokaiseen videon aina 2 actillista ja 6 kenttää yhteensä. Tulee semmoisia kivoja tiiviitä videoita. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin päätetään tämä ensimmäinen osa tästä Master System Sonic 2 -trilogiasta jatko-osa. Todennäköisesti huomisen puolella. Siihen asti näkemisiin.